Terve, olen Juuso Ari-Pekka ja toimin ProAgria Pohjois-Suomessa yritys- ja elintarvikeasiantuntijan tehtävissä. ProAgria Pohjois-Suomi on Pohjois-Pohjanmaan ja Lapin maatilojen ja maaseutuyritysten kumppani, tuotannon, talouden ja johtamisen asiantuntija. Eri puolilla Pohjois-Suomea työskentelee noin 80 osaajan verkosto. ProAgria-asiantuntijat auttavat maatiloja ja maaseutuyrityksiä menestymään. Työni asiantuntijana tarkoittaa sitä, että tuen viljelijöitä ja yrittäjiä esimerkiksi talouden, tuotannon ja kehittämisen eri osa-alueilla. Autan asiakkaita tekemään kestäviä ja kannattavia päätöksiä esimerkiksi viljelysuunnittelussa, kotieläintuotannossa tai yrityksen liiketoiminnan kehittämisessä. Lisäksi tarjoan ajankohtaista tietoa ja ratkaisuja muun muassa digitalisaation ja ympäristöasioiden saralla. ProAgria tarjoaa käytännönläheistä neuvontaa ja asiantuntijapalveluita, joiden avulla asiakkaamme voivat saavuttaa tavoitteensa ja kehittää toimintaansa pitkäjänteisesti. Haluatko kuulla lisää, miten voisimme auttaa ehkäpä juuri sinua?